Remo täällä ja tässä videossa katsotaan, että millainen on Saksan paras mahdollinen maajoukkue NHL 18 hutissa peruskorttien osalta. Tässä on nyt muutama maajoukkue käyty jo läpi ja me sukelletaan vaan yhä huonompaan suuntaan, jotenka katsotaan kuinka pahasti tulee kompissa sitten tämän videon matsissa turpiin, koska joukkuehan on seuraavan tasoinen. Elikkä 7-4 huonoimmillaan tässä joukkueessa ja käytännössä vaan yksi hyvä yksilö Leon Draisaitl. Draisaitlin laidolta löytyy Tom Kuhnhackl ja Tobias Rieder. Tämä on se NHL-ketju ja kaikki muutkin on sitten hopeisia. Kakkosketjussa on Rare hopeapelaaja ja kahdessa vikassa ketjussa Unrare hopeapelaaja. Patrick Reimer, Marcel Gotsch, David Wolf, Patrick Hager, Darin Olver, Jerome Flake, Alexander Bartta, Daniel Pietta, Marcel Müller. Pakistossa on vähän kultaisia ja hopeisia sekaisin useassa pakkiparissa. Dennis Seidenberg, Christian Ehrenhoff, Corbinian Holzer, Alexander Sulzer, Justin Krüger ja Sinan Akdag. Pakistossa nyt ei sentään 7-4 tarvittu ja täälläkin hyvin semmoista tunnettua tavaraa. Tää maajoukkue on hyvin täsmäävä sen kanssa, miltä Saksan oikeakin maajoukkue aika lailla näyttäisi. Ainoana poikkeuksena Darin Olver, jonka mä selitän hetken kuluttua. Mutta muuten niin, jos oikeasti Saksa niin kuin passittaisi kentälle ihan niin kuin IRL-lätkässä sen parhaimman mahdollisen joukkueen, niin se näyttäisi hyvin paljon tämän näköiseltä. Ja tässä kiittäminen on sitä, että Saksan liigan pelaajareitingit on oikeasti ihan niin kuin ok. Toisin kuin jossain Tsekin liigassa, kun katsottiin sitä Slovakian maajoukkoa, että siellä ne oli ihan päin honkia, mutta nämä on ihan ok siis, jos näitä kattelee tälleen päällisin puoli. Maalivahteena Thomas Grace ja kakkosmaalivahdiksi samalla kokonaisuudella Philipp Grubauer. Mä pelotan Graceä, koska siellä on yksi pykälä parempi menukokonaisuus, mutta no okei, täällä on tapahtunut jotain pituuspäivityksiä, kun ne on molemmat nyt saman pituisia sitten. Joten eipä sillä väliä. Saksa on aika kova silleen myöskin, että kaksi NHL-maalivahtia kuitenkin löytyy täyttämään ne paikat. Maalivahtipeli on ihan hyvällä mallilla. Draisaitl yksinäisenä tähtinä, onhan täällä entisiä tähtiä kuitenkin, niin kuin Christian Ehrenhoff vielä joskus 2011 paiskas Vancouverissa 50 pistettä pakin tontilta. Mutta muuten sitten ollaan menty vähän alaspäin siitä. Dennis Seidenberg oli NHL 14 hutissa 87 kokonaisuuksinen pelaaja, että siltä pohjalta myöskin Sulzer ja Gotsch niin tekivät ihan ok NHL-urankin. Gotsch nyt enemmissä väärin, ovat nyt tulleet takaisin Saksan liigaan. David Wolfilla on myös NHL-pelejä vyöllään, samoin kuin Marcel Müllerillä. Taitaa olla molemmilla sama määrä itse asiassa. Olisiko ollut 3 Torontossa ja sitten Calgaryssä. Sitten jos katsotaan ihan maajoukkueen uraa, niin nämä on kaikki ollut jo niin kuin ihan juniorimaajoukkueesta lähtien melkeinpä ihan maajoukkueen vakiokalustoa. Patrick Reimer on ainoa tämmönen vähän late boomeri, että sen ekat MM-kisat oli vasta 28-vuotiaana ja ekat maajoukkuepelit 23-vuotiaana. Voitteko te usko, että silloin 2011, kun Suomi voitti MM-kultaa, niin ne oli itse asiassa Reimerin ekat MM-kisat, kun se veivaili niitä ihme rankkareita silloin jo. Enkä sanoisi, että tää joukkue nyt mitään nousevia tähtiä kauheasti sisällään pitäisi. Ei täällä mitään junnuja tietenkään. Draisaitl selvästi joukkueen nuorin pelaaja, niin oot täällä joukossa mukana, mutta ihan hyvin Kuhnhackl:kin nousi lopulta NHL-tasolle. Sieltä se vaan alempien ketjujen joukosta Pittsburghissa on nyt päässyt useamman Stanley Cupin voittajaksi. Mut sitten tämä Darin Olver on vähän kummallisempi tapaus. Tän kanssaan piti olla vähän tarkkana, koska kotimaaksi on merkitty Kanada Saksan sijasta. Ja jos katsotte vaikka tän pelitietoja, niin tälle ei ole merkitty yhtään virallista maajoukkuepeliä edes Saksan paidassa, mutta epävirallisia maajoukkuepelejä kyllä on, ja esimerkiksi Elite Prospects merkitsee Darin Olverin myös saksalaiseksi. Mä muistan, sillä oli ne matsit tilillä jossain vaiheessa, mutta nyt ne on sitten poistettu sieltä, mutta kyllä on herra laskettavissa Saksan maajoukkuepelaajiksi, ainakin mun kirjoissa, joten löytyy tästä joukkueesta. Tää on vähän harvinaisempi näky silleen, että joukkueen paras pakki on hopeapelaaja, mutta pakistosta löytyy kaksi kultapelaajaa vielä päälle. Tämä Ehrenhoff on hopeakortiksi kyllä aika hyvä. Johtuu vähän siitä, että sillä vielä ne NHL-statsit painaa sieltä vuosien takaa vähän overallia ylöspäin. Katsotaan synergioita. Täältä löytyy
RS4/4 ja CP4/4, mielenkiintoista, mutta siihen se sitten jääkin. Ei joukkuesynergioita näköpiirissä tällä joukkueella. Sitten jos mietitään tätä hyökkäystä, niin tänne näitä 7-4 joutui 2 kappaletta laittamaan, mutta näitähän olisi ollut siis huomattavasti enemmän Saksan liigassa tarjolla näitä 7-4 hyökkääjiä. 7-5 pakkeja ei ollut yhtään Krygerin lisäksi, joten se siitä. Ja se syy, miksi mä valitsin Bartan ja Piattan tähän joukkueeseen, on se, että niillä on pykälää parempi menukokonaisuus, eli 67, kuin mitä muilla 7-4, joilla se on 66 tai vähemmän. Nämä muut pelaajat, jotka jäi tästä joukkueesta ulos, mutta oli myös 7-4 hyökkääjä, ja on semmoiset hyvinkin tutut nimet kuin Mihail Wolf, Felix Schütz, André Rankel, Sebastian Fürschner ja Yasin Ehlitz. Saksan maajoukkue on myös siitä erityinen, että sillä yhdessä Kanadan kanssa on virallinen lisenssi kyseisen maan jääkiekkoliitolta. Ja siksi Kanada ja Saksa on ainoat maajoukkueet tässä pelissä, joilta löytyy aito jääkiekkoliiton logo ja pelipaidat. Katsotaan vielä YVAV, että näissä nyt ei ole juuri mitään kattomista, ne menee aina samalla logiikalla mun kaikissa teambildeissä, jos olette huomannut. Paremmat harhauttajat taas rankkarissa, Draisaitl lähtee 88, Rieder 86, Oliver 82, Erhoff 80, Kühnhackel 79. Aloittajat vielä kokonaisuuksien mukaan ne, mitä parhaimpina saatiin. Draisaitl 78, ja kaikissa muissa ketjussa on itse asiassa yllättävän hyvät aloittajat hopeajoukkueessa. Kotson 81, samoin kuin Oliver ja Pietta. Ja vielä nostetaan se fakta esille, että Saksan liigassa on yleensä statsit tehty silleen, että luistelustatsia vähän painotetaan ylitse muiden. Niin se on johtanut siihen, että tämä joukko on itse asiassa näillä kokonaisuuksilla niin yllättävän nopea. Katsotaan näitä hopeapelaajan nopeuksia ja vielä RS-synergiat, kun laittaa siihen päälle, niin nopeudethan kasvaa siitä vielä huomattavasti. Eli täällä on 85, 85, 77, 83, 84, 79, 81, 78, 79. Joten katsotaas ihan. Saksan maajoukkojen paidattaa pitäisi löytyä 84, 83, 86. Tällä kertaa statsit. Aha, täällä on näitä ihmepaitoja käytössä nyt nähtävästi vastustajalla. Tää on taas sijoittamaton komppimatsi, jotenka ei ainakaan todennäköisyydet huipussa silleen, että tulisi mitään kamalan vaikeita vastusta. Katsotaas mitä tästä kuitenkin käy. Mä en sitten ole mennyt niin kauan kuin viimeksi pelannut, niin varmaan tullut jotain ihme sisältöpäivityksiä. Kato, Erhoff, pääseekö? Ei. No melkein. Oi, ja sinne vaan painuu! Mitäs kummaa täällä tapahtuu? Rieder Erhoff akselista pistää 1-0 jotenkin yhtäkkiä. Tuommoisen ihan lörtsyheiton. Ja siellä maali edessä Ulver odottelee. Tämä tiimi on OP, mutta tuntuu kyllä jähmeeltä. Ei kyllä pitäisi odottaa tämmöiseltä tiimiltä mitään ihme ketteryyttä, mutta ehkä mä nyt odotin liikoja siltä, että no suhteessa näihin kokonaisuuslukemiin pitäisi olla nopea joukkoja, mutta mitä se nyt oikein onkaan loppujen lopuksi. Nelosketjukentällä nyt sitä Müller on das. David Wolf on kyllä vielä hitaampi. Kato, kun Kruger pitää ehmettä. Ja nyt oli laukaisutarkkuuden heikkouden päässä 2-0 tuossa tilanteessa, mutta jatketaan painamista. Pietta ottaa tommosenkin ihme syötä haltuun. Hei, estäminen! Oi, oi, oi. Sieltä pääsee 2-0 just YV:n päättymisen jälkeen. Toi oli kyllä hienosti jaksotettu toi hyökkäys. Ensin Rieder vähän hidastaa vauhtia, sitten Draisaitl kiihdyttää sinne maali eteen ja eteenpäin liukuvaa äijää vaan. Taas se Flake jotenkin pitää ihmeellisesti kiekon hallussaan siellä. Tommonen jähmeen äijä. Oi jättä sentään, mikä biisti tää Flakekin on. 3-0 painaa jätkä vaan siitä. Ja Flake on just niitä jätkiä, jotka ei nyt niin maajoukkueen vakiokalustoa oo. Vaikka silläkin on tilillä hirvittävä määrä maajoukkueen pelejä, niin silti. Ja nyt kaikki voi aina mahtua mukaan, että Flake on vähän niinku yksi niistä jätkistä. Mutta silti pistää 5 vetoa, 3 maalia ekaseras. Tää sijoittuminen on kyllä todella niinku hortoilevaa tän vastustajan, että tää siksi niin on avannut paikkoja näillekin saksalaisjätkille tehdä näitä maaleja. Nyt oli multa kyllä huono sijoittuminen tossa ja se avasi ihan vapaan paikan, mutta
se teki vähän vääriä inputteja tuossa ennen tota Vantaimer-yritystä siis, niin eipä lähtenyt liikkeelle. Ei se vaan mene sinne, siellä on Grace maalissa. Mä sanon aina sen Grace, koska pohjois-amerikkalaiset sanoo sen Grace aina ja ikuisesti. Niin. Mä kyllä ihan varmasti pääsin tuohon. Mä aavistin sen syötön ja kaikkeen, mutta se meni silti läpitte. Ja näin käy. Okei, se saa tokaseräs yhden takaspäin, mutta mä johon silti 3-1. Ja se oli huomattavasti tasaisempi erä. Eli ehkä vastustaja lähti vähän aliarvioiden tähän matsin. Se katteli juu tommonen jengi vastassa. Tää on easy, kun ettaa kestä suoraan vetoa enemmän. Tai sitten tommosta Vantaimeria. Mutta sillä on vääränkätiset äijät, mitä se tekee. Mitä se kuvittelee niin kuin saavuttavansa tällä. Ja sitten lähdetään Pietan voimin. Vitsi, mikä löytys. Ja nyt on vaan just joo. Ai. Mutta kyllä on semmonen... semmonen PM, että huppeja. 1.48 jäljellä. Voin kusta tämän vielä, se ottaa aika lisää ja kaikkea muuta hauskaa tähän väliin. Mitäköhän tässä lopussa oikein tulee käymään? No väärää sijoittumista tulee ainakin. Mikä tuo oli? Nyt se ainakin koittaa tulla päälle ihan täysillä. Ha? Tilaako annat mulle? Ja YVlle vielä ihan tähän loppuun. Okei, nyt mä voin kustata niinku vaan siis niinku kirjaimellisesti kusemalla. Tossa tarvittiin vaan yksi nopea syöttö ja silti mä munasin sen. Hyvä, menee pois alueelta. Mä oikeesti taidan jopa voittaa komppipelin Saksan maajoukkueen. Jos mä nyt jinksaa itteni vielä nopeasti. Se koittaa vähän pyöriä. Mä botti puolustan niin täysin. Ei voi olla todellista. Ei. Mä en varmana syötä 3.20. Menipä siellä. Se on jo 3-0. Melkein kusin. Tästä ei voi tulla. Mulla on kotsia aloituksia. Mä voin vaan vetää, että sitomalla noin. Rieder Erhoff. Ottelun paremmat pelaajat. Hyökkäysalajan voitin. Laukaukset voitin. Se oli vähän aggressiivisempi. Aloitusvoitotkin voitin sitten lopulta, vaikka huomataan, niin siellä on Giroudta kaiken näköistä semmoista äijää aloituksissa siellä. Että nyt oli kerrankin hyvät aloittajat tämmöisellä tiimillä. Syöttöprosentti vastustajalla kyllä aivan brutaali. Ja siinäpä se analyysi tältä erää. Seuraavassa maajoukkojen tiimpillissä nähdään, joka on jälleen kerran pykälää huonompi. Jotenka sitä odotellessa se olisi sitten siinä. Lopas.